Moi, täällä on Peppi ja mä kuvaan tänään laitosruuturia. Okei, eli mun huone alkaa tästä ovelta ja tässä sivulla on jotain vanhoja piirustuksia ja sitten täällä on mun kengät ja takit ja sitten näkymä on tämmönen. Täällä on laatikko, missä on mun koulukirjat ja laukut. Sitten tässä on mun pöytä. Ja täällä olen minä. Täällä seinällä on Michael Jackson julisteita, sitten toi teksti. Sitten täällä on Madonnan ja Adam Lambertin. Sitten täällä toisella puolella on toinen peili, tämmönen koko vartalo. Sen vieressä on yksi tommonen piirustus ja sitten kunniakirjoja tuolta tanssista. Sitten tuolla on jotain romuja. Sitten tässä on vanhoista laitoksista kaikkia kortteja ja jotain muita kivoja niinku, kortin tapaisia juttuja. Sitten täällä on mun nämä Fangirl-tuotteet. Eli sieltä löytyy Michael Jacksonia, Madonnaa ja Adam Lambertia. Sitten on True Blood-kirjat ja True Blood nämä DVDt ja sitten jotain muita DVDitä. Sitten tossa on kans jotain tämmösiä ja sitten täällä on taas peili. Sitten tässä on sänky. Ja niin, no tästä nyt oikeastaan lyhykäisyydessään oli. Tässä ikkunalaudalla on vielä tossa on mun valo. Sitten täällä on kaikki valokuvia, kuulokkeet ja näin. Ei tää mun mielestä on ihan sellainen normi nuoren huone, että ei laitoshuoneesta silleen niin kun, ei näytä hirveästi niin kun laitoshuoneelta, että ihan niin kun normaalilta. Ehkä eniten noi vaatekaapin ovet ja sit toi itse ruumi. Ja meidän laitoksessa tosiaan kaikilla on omat huoneet, että jokaisessa huoneessa asuu yksi tyyppi. Ja kaikilla on oikeastaan aika samankokoiset ja tällaiset kodinomaiset huoneet, että kun monesti jengi kelaa, että millaiset huoneet laitoksessa on ja että niissä asuu joku 3 tyyppiä ja tälleen, niin tässä nyt näitte ja nähdään ensi videossa. Moikka!